Asumisen luulin, et se suuden kuulin. Ne kun just on kuuli, luulit et se oli vaan tuule. Mut se oli sun 2-metrinen kuuli, joka just sun perseeseen tuli. Lopeta jo toi pelleily, sun puovaaja heitti sua kaljakoril. Kuolit laitoksessa kotilomilla. Sosa sun perseen reikä on löysä niinku maunon kyrpä. Yhtä tautinen ja sillä on yksi iso syylä. Äijä kato sun päästään, sun suuhun vois vaik mällää. Koitit itse siirtää, feilasit, voit vaan ittees syyttää. Kuka nyt ei saa tuntis, sun äiti vielä vaatteeskin tykkää. Ne kuttuval tasoa edelleen jystää, isäs hylkäs. Näki mikä narkkis ja mahas syyttää. Olen siis just officeriksi kiittiin liideristä. Johtajuus ei sulle sovi, ota opiks mee vaik korist. Aini, sait porttikielon ilolle, kun koskit siihen 9V-villeen. Otat velkaa, et voi tuhka pelaa, näytät netis sun mela. Sun terska näyttää kärpäs sieneltä, koht sun ovella on tosi miehet. Pari leiffi ja sun kämppä oli tuskeissi.